Hyvää päivää! Tänään on katsoa, että miten Ripperin perustoimintoja käytetään. Ripper voi aluksi vaikuttaa aika monimutkaiselta, koska siinä on paljon työkaluja ja toimintoja, mitä silloin voi tehdä. Mutta täältä esimerkiksi aletaan katsomaan. Ylhäältä löytyy menupalkki, jossa on perinteiset File, Edit, View ynnä muut menut. Tätä File-menun kautta esimerkiksi voidaan luoda uusia projekteja, avata projekteja, tallentaa projekteja ja niin poispäin. Lisäksi render-toiminnolla voidaan myöhemmin renderöidä projekteja esimerkiksi MP3-tiedostoiksi. Eri valikosta löytyy Kumoat-toiminto, Täällä on eri valikoissa valtavan määrä erilaisia toimintoja. Jos käy sillä tavalla, että tämä Reaper näyttää vähän erilaiselta kuin mikä se minulla tässä ruudulla on, niin Reaperissähän pystyy vaihtamaan teemoja tältä Options Themes-valikosta. Nyt tässä on käytössä tämä perinteinen vakioteema, mutta se voi ihan hyvin tästä vaihtaa 4.0 teemaksi, jolloin täällä asiat muuttuu hieman erinäköisiksi. Suurimmaksi on kuitenkin samoissa paikoissa ja näyttää kutakuinkin samoilta. Menun alapuolelta täällä ylhäällä löytyy työkalupalkki, josta voi tehdä erilaisia perustoimintoja. Ja täällä jos hiirtä pitää näiden painikkeiden päällä, niin Reaper kertoo, että mitä, mistäkin painikkeesta tapahtuu. esimerkiksi luoda uuden projektin, avata projektiin, tallentaa projektin ja niin poispäin. Jokin näistä painikkeista, niin kuin vaikkapa tämä Snap, on sellainen, että sen voi laittaa joko päälle tai pois päältä jolloin Reaperissä valintojen tekeminen toimii hieman eri tavalla. Eli nyt kun sen laittaa esimerkiksi pois päältä, niin silloin tämä valintojen tekeminen on hyvin tällaista vapaata, mutta sitten kun se taas on päällä, niin nämä valinnat lukittuvat näihin iskujen rajoihin. Lisäksi on hyvä tietää, että jos näitä painikkeita painaa hiiren kakkospainikkeella, niin tältä löytyy lisäasetuksia. Kuten vaikkapa täältä metronomin alta löytyy asetuksia metronomiin liittyen. Täältä voi vaikkapa vaihtaa iskujen voimakkuutta, määritellään, että halutaanko metronomin soivan ennen nauhoitusta tai ennen toistoa ja niin poispäin. Tältä keskeltä Ripperissä löytyy sovittamisnäkymä, jossa kaikkia näitä medialeikkeitä työstetään. Ja haetaanpa täältä koneelta joku mediatiedosto siihen, niin kuin vaikkapa yksi näistä tiedostoista Otetaan sitä kiinni ja raahataan sen tänne Reaperin sovittamisnäkymän kohdalle. Ja niin kuin huomaatte, niin tällä ripperin näyttää tämmöisellä varjolla, että mihin kohtaan tätä sovittamisnäkymää se medialeike sitten tulee, kun sen tänne tiputtaa. Ja kun päästään irti, niin tämä media leike tulee tänne ripperin sovittamisnäkymään. Ja tätä leikettä voidaan tällä siirrellä tai sitä voidaan pienentää, suurentaa, ihan mielen mukaan. Tämän sovittamisnäkymän yläpuolella on aikajana ja se on jaettu kahteen osaan, eli Ylempänä on tällainen vetopuolisko ja tässä alempana on valintapuolisko. Ja kun huomaatte, niin tämä hiiren kursori vaihtuu sen perusteella, että kummalla puoliskolla ollaan. Ja tältä vetopuoliskosta pystytään vetämään tätä ripperin sovittamisnäkymää eteen ja taaksepäin, kun taas tässä valintapuoliskossa pystytään hiirellä maalaamaan erilaisia osioita tästä sovittamisnäkymästä. Sitten jos tätä valitsemispuoliskoa painaa hiiren painikkeella, niin tämä soittokursori vaihtaa täällä paikkaan. Ja että kursoria pystytään myöskin raahaamaan tällä hiirellä. Eli otetaan sitä kiinni ja silloin se soittaa, että mitä täällä projektissa on täällä kursorin kohdalla ja missä ollaan menossa. Näitä soittotoimintoja löytyy myöskin täältä ohjauspalkista, jossa on ihan nämä perustoiminnot niin kuin play, pause ja stop. Tältä voidaan myöskin laittaa nauhoitus päälle, mutta nyt Reaper ilmoittaa, että koska mitään raidoista ei ole viritetty nauhoitusta varten, niin silloin se nauhoittaminen ei myöskään tallenna yhtään mitään. Ja painetaan tuota peruutapainiketta. Nämä numerot tässä keskellä ilmoittavat, että missä kohdassa tätä projektia ollaan milloinkin menossa. Ja nämä samat numerot toistuvat täällä aikajanan palkissa. Eli nyt kun ollaan esimerkiksi 7.1 kohdassa, niin täällä aikajanasta löytyy, että ollaan tahdissa 7 ja iskussa 1. Nämä lähtee tätä tuota alusta 1, 2, 3 ihan normaalisti. Ja sitten sitä mukaan kun siirrytään, niin nämä numerot myöskin täällä keskellä vaihtuvat. Ja tämä toinen luku ilmoittaa, että paljonko aikaa on kulunut tuolta alusta. Tässä tapauksessa se on nyt 11 sekuntia. Tätä voidaan tarvittaessa myöskin vaihtaa projektin tempoa ja tahtilaji. Ja sitten tässä on tällainen mielenkiintoinen ohjaan kuin play rate, eli toistonopeus. Eli jos me väännetään tätä toistonopeutta korkeammalle ja laitetaan kappale soimaan, niin sitten huomataan, että tämä kappalehan soikin huomattavasti nopeammin. Mutta äänet on nytkin valitettavasti kovasti kimeämmän kuuloset. Se on kuitenkin helppo korjata, sillä jos me painetaan kakkospainikkeella tätä ohjainta ja valitaan täältä Preserve Pitch in Audio Items, niin silloin Reaper säilyttää näiden medialeikkeiden taajuuden, vaikka se vauhti nopeutuukin. Nyt sitten havaitaan, että kun painetaan playta niin tämä kappaleen taajuus pysyy samana, vaikka me tällä muutetaankin tätä toista nopeutta. Ja tuplaklikkaamalla saadaan tämä säärin palaamaan vakioasentoon. Mikäli me halutaan toistaa jotain osaa tästä kappaleesta, niin silloin meidän täytyy ensin tehdä valinta sen osan ympärille. Painaa repeat eli uudelleentoista-nappia täältä palkista Ja silloin ainoastaan tämä valittu alue soi toistettaessa. Ja sitten jos täältä painetaan tämä uudelleentoista-painike pois päältä, niin kappale jatkaa toistoa normaalisti. Reaperissa raitojen asetuksia voi muuttaa useasta eri paikasta. Esimerkiksi täällä vasemmalla puolella on tällainen raitapaneeli, jossa kaikki eri raidat näkyvät alekkaan. Ja uusia raitoja pystyy lisäämään tuplaklikkaamalla hiirellä tästä tyhjästä osasta tällä raitojen alapuolella. Lisäksi ripperissä on vakiona näkyvissä tällä alhaalla tällainen mikseripaneeli, jossa on niin ikään samat raidat, mutta ne on, on tällaisessa perinteisemmässä mikserinäkymässä. Tällä mikseripaneelissa näkyy paljon helpommin nämä VU-mittarit. Tästä raitojen asetuksesta pystytään esimerkiksi mykistämään raitoja, eli painetaan täältä M-painikkeesta ja tällä tavoin saadaan eri raitoja pois kuuluvista mikäli halutaan saada kaikista raidoista kun tietty asetus pois päältä, niin kuin vaikkapa tämä mute, niin silloin voidaan painaa control painike pohjaan, ja kun me painetaan yhtä mute-painiketta, niin silloin kaikista raidoista lähtee tämä mute pois päältä. Repress on lisäksi tällainen hauska ominaisuus, että me voidaan painaa yhtä nappia pohjassa, ja kun me hiirelle raahataan muiden raitojen yli, niin silloin sama asetus tulee voimaan myöskin näissä raidoissa. Sitten tältä raidan ylälaidasta löytyy panorointi, jolla voidaan muuttaa tämän raidan asemaa stereokuvassa. Eli voidaan laittaa se vaikka vasemmalle tai oikealle. Eli jos muuta vaikka panorointia tällä mikserissä, niin silloin raitapaneelissa näkyy samat muutokset. Tuplaklikkaamalla näitä harmaita palkkeja pystytään lisäämään näille raidoille nimiä. Eli laitetaan tällä vaikka ensimmäinen, toinen. Ja jos ollaan täällä raitapaneelissa, niin silloin pystytään myöskin liikkumaan tabulaattorilla näiden välillä. Eli kun on kirjoittanut yhden nimen, niin voin painaa tabulaattoria ja sitten kursori hyppää seuraavan raidan nimikenttään. Tästä FX-painikkeesta pystytään sitten lisäämään efektejä näille raidoille, kuten vaikkapa VST-plugineita, mutta en nyt kuitenkaan mennä tässä videossa siihen sen syvemmin. Joskus voi olla sellainen tilanne, että näytöllä on kahan vähän tilaa, niin silloin voidaan tehdä sillä tavalla, että piilotetaan tämä mikseripalkki painamalla Ctrl-M näppäimistöltä. Ja samoin Ctrl-M painikkeella sen saa myöskin takaisin näkyviin. Lisäksi on mahdollista painaa hiiren kakkospainikkeella täältä mikserin välilehden kohdalta, jolloin me saadaan lisää asetuksia tähän paneeliin liittyen. Ja tällä hetkellä tämä paneeli on niin sanotusti telakoituna tällaisen Reaperin ohjain telakkaan, joka on englanniksi Docker. Ja niin kuin me huomataan tältä asetuksesta, niin täällä on Duck Mixer in Docker asetuksen kohdalla tällainen ruksi. Ja jos me painetaan tätä painiketta, niin silloin tämä mikseripaneeli irtautuu tästä telakasta, jolloin sitä voi vapaasti siirrellä täällä ohjelman sisällä. Ja tällaisena se voi vaikkapa siirtää toiselle näytölle tai johonkin mieluisampaan kohtaan. Ja sitten kun me painetaan kakkospainikkeella tätä mikserin yläpalkkia, niin täältä voidaan valita uudestaan, että telakoidaan tämä palkki tuonne Reaperin ohjaantelakkaan. Ja tuonne telakkaan voi laittaa monia eri juttuja, niin kuin vaikkapa haetaanpa tältä View-valikosta tällainen Routing Matrix, joka olisi suoraan suomeksi käännettynä reititysmatriisi. Ja nyt kun tämä uusi paneeli avautuu tähän näytölle, niin me voidaan täältä yläpalkista kakkospainikkeella valita niin ikään, että telakoidaan tämäkin paneeli tuohon ohjaantelakkaan. Ja nyt meillä täällä ohjaustalokassa näkyy kaksi eri välilehteä, eli täällä on mikseri ja sitten on tämä reititysmatriisi. Jos me otetaan täältä sulkea jotain pois, niin painetaan tuosta pienestä ruksista tuon nimen kohdalla. Ja kertauksen vuoksi sitten Reaperin asetukset avautuvat täältä oikeasta ylänurkasta. Ja jos teillä sattuu olemaan tämä projektin toisto päällä, sillä hetkellä kun te avaatte nämä asetukset, niin silloin Reaper kertoo, että esimerkiksi tämä audiolaitteen valinta tältä asetuksesta on mahdotonta. Eli ensin pitää laittaa toisto pois päältä ja sitten voidaan muuttaa laitteen asetuksia. Normaalisti kun Reaper on aktiivisena, niin sillä täytyy myöskin olla käyttöoikeus johonkin audiolaitteeseen. Jos se laite ei ole vapaana, esimerkiksi voi olla vaikka joku video toistamassa jollain toisella ohjelmalla, niin silloin Reaper ei pysty käyttämään sitä audiolaitetta. Ja kun nämä asetukset avataan, niin silloin Reaper hetkellisesti luopuu kaikista audiolaitteista, kunnes täältä valitaan joku ja painetaan taas ok-painiketta. OK Tämä asetusikkunan avaaminen voi olla helppo tapa antaa käyttöoikeudet johonkin audiolaitteeseen. Jollekin toiselle ohjelmalle. Ja sitten kun taas halutaan, että Reaper alkaa käyttää sitä laitetta, niin painetaan OK-painiketta, OK jolloin Reaper omisen laitteen taas oman käyttöönsä. Ja viimeisenä sitten tältä menupalkin loppupäästä löytyy tällainen Undo History, eli Kumoa Historia. Täältä näkyy sitten kaikki tehtävät, mitä olet tähän asti tässä projektissa tehnyt. Ja tältä tupla-klikkaamalla näitä eri tehtäviä voidaan palata historiassa takaisinpäin tai eteenpäin. Ja se on olla helppo tapa navigoida johonkin aikaisempaan kohtaansa projektissa. Ja tässä sitten kaikki Ripperin perustoiminnasta. Kiitos kun katsoitte.